Amen. Kunnia olkoon sinulle, meidän Jumalamme, kunnia sinun rakkaille. Kuningas kohtaa sinulle henki joka paikassa oleva ja kaikki täysillä kykyinen tähtiä elämänantaja. Tule apu meitä ja puhuta meidät kaikesta kymin pahuudesta sekä pelastaa hyvä meidän sielun. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, aina ja kaikki saamme. Kaikki kymmen valmistuu, armahda meitä perustusamme ja sinnehtämme. Valtias, anna anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja parana heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja kaikki saamme. Isä meidän, joka olet taivaissa pyhitetty, olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja vahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leivämme. Ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Amen. Herra armahtaa. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, joka tuli ihmissukua pelastamaan, sinä, jota taivaassa kannetaan valtaistuimella, joka maan päällä jalkaisin vaelsit kaupungeissa ja kylissä, ja saavoit pyhän kaupunkiin vapaaehtoiseen kärsimykseesi aasin varsan selässä istuen. Sinä, joka annoit enkelisi sanoa diakoni Filippokselle, että tämä nousisi ja menisi puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gaasaan, ja käyden tiellä matkaavan etiopialaisen luo pysyttelisi lähellä tämän vaunuja, julistaakseen hänelle ilosanomaa sinusta Jumalan karitsista, joka otat pois maailman synnit. Ja sitten vaunujen pysähdyttyä ja heidän laskeuduttua niistä kastaisi etiopialaisen, kun tämä uskoi koko sydämestään sinut Jumalan pojaksi. Siunaa sinä, Herra, nämä ajoneuvot ja suopalujesi käydä tietään iloiten ja saattaa päätökseen niin matkansa kuin sinun antamasi palvelustehtävä. Sillä matkan päätökseen saattaminen ei riippu valtajan tahdosta eikä kiirehtimisestä, vaan armahtavasta Jumalasta. Sen tähden rukoilemme sinua, anna valkeuden enkelin kulkea edellämme ja päästää meidät sekä yöllä että päivällä kaikesta pahasta, jotta me Jumalan hengen kuljettamina kiiruttaisimme viisaasti emmekä turhaan vaivaa näkisi. Sillä sinä olet tietotuus ja elämä, ja sinulle sekä aluttomalle Isällesi ja kaikkein pyhimmälle, hyvälle ja eläväksi tekevälle hengellesemme ylistystä kohotamme. Nyt ja aina, ja iankaikkisesta, iankaikkiseen. Amen. Kivitetyn veden vihmomisella suunnattain moottoripyörä, meidän isän, pojan ja idän hengen. Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Anna kirkollesi voitto vihollisista ja suojele ristillesi sinun valtakuntasi. Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Anna kirkollesi voitto vihollisista ja suojele ristillesi sinun valtakuntasi. Olkoon sinulle Kristus, meidän Jumala, meidän toivomme, kuinka sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda, siunaa. Kiitos Jumalamme puhtaamme näitteksi Jumalan kanteen pyhittäjäisemme ja kaikkien pyhinsäisen rukouksien tähden armahtakoon ja pelastakoon meidät hyvyydessään ja ihmisrakkaudessaan. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Tämä hakkaa sillä tuolla moottori. Kiitos. Vanhurskas Abraham. No niin, loistava. Kiitoksia. Näytätkö tänne päin? Näin.
Kiitos. Kiitos. Tukkuhinta on euron kappale.